Kyllä jumala sentä. Ei herra jumala sentään. No se on ainakin niin jona, että nähdään, että mihinkään päästä vaan repii vaikka sanan avulla tuon oven auki. Että se on niinku se. Kaveri kyydistä, joka ei halua myöskään tulla. Ei se sitä tarkoita. Kuuntele. Joo. Sä oot kiinni otettu, poliisi on varautunut voimakeinojen käyttöön. Nouse tulos autosta, mikäli et tottele, poliisi käyttää voimakeinoja. Kerrotkokin mun näille, mitä mä oon viime vuonna jo kokenut näiden ihmisten kanssa? Avaa ovi. Minkä takia teidän tarvitsee käyttää voimakeinoja? Onko joku vaaratila, mitä te nyt estätte tässä kohtaa? Ei, sä et tottele käskytystä. Poliisi antaa sinulle lainvoimaisen käskyn nousta pois autosta. Mä en oo saanut minkäänlaista paperia tästä lainvoimaisesta käskystä. Mulle tulee joku henkilö, jota mä en tunne. Poliisi antaa sinulle velvoittavia käskyjä. Mä en asu täällä. Mä oon matkustanut tässä aivan. Jos teillä on joku asia, niin te voitte antaa mulle paperin siitä asiasta. Poliisi tulee rikkomaan ikkunan, mikäli et avaa nyt. Ja kuka sen korvaa sen ikkunan ja mitä ne vahingot on? Että minulle on annettu nyt käsky, sinä tulet itse korvaamaan ne, mikäli et tottele. Älä pane avainta paikalle. Älä pane avainta paikalle. Sillä lailla. Nousee ylös auto. Tulee ulos tästä.